valittu. Joulu on jo ovella. Just ja jahas, jahas siellä on vissiin kaveri valmiina. No niin. Voi perisään suti, mä en ymmärrä minkä takia meikäläinen pyydetään tänne jotain joulupuhetta pitää. Eihän mä muista viimeisestä 20 joulusta mitään. No, joulupuhe tulee olemaan minun muistojeni varassa. No, jos multa kysytään tätä joulurauhan julistusta, niin sanotaan nyt 3 tämmöistä tärkeintä, että niin mätkyt annetaan anteeksi kaikille. Ja joulunpyhiksi nopeusrajoitukset on poistettu kaikilta teiltä, koskien myös aluerajoituksia. Ja 3. eli tärkein pykälä, eli teräviä saa jo 8 joka ravitsemusliikkeestä. Eli tässä rupeaa nyt taas persuunsuni vähän asiat loppuun, mutta niin, se on semmoinen juttu, mulla tuli mieleen, mä olin tuossa Jyvässä, olin siinä taas poikkesin ihan vaan iltateellä, niin siinä viereisessä pöydässä niin istui sellainen herrasmies istui siinä ja tilasi tarjoilijalta niin noin 2 konjakkia. No, tarjoilija toi siihen sitten ja noin, niin se joi sen toisen ja kaatoi toisen tonne rintataskuun. No, meni vähän aikaa, niin se tilasi samalla lailla 2 konjakkia. Joi toisen ja kaatoi toisen tuonne rintataskuun ja näin jatkettiin. Niin tarjoilija rupesi vähän ihmettelemään, että mikä tässä nyt on oikein on kysymys. Ja niin kysyin siltä herrasmieheltä, että tästä oikein tämä tämmöinen tarkoittaa, että te kaadatte toisen tuonne rintaan ja toisen juotte. Niin sehän hermostui se äijä heti, sanoi, että mitä se teille kuuluu, että lähdetään tuonne ulos kattoon, että mistä tässä on oikein kysymys. Niin samaan aikaan rintataskusta hiiri kurkkasi sieltä huusi sille tarjoilijalle ja ota kissas mukaan. Just joo, no se oli semmoinen juttu sitten, että mutta meikäläinenkin aika monennäköisen dopingin kanssa ollut tekemisissä, mutta niin täytyy sanoa, että tuommoinen 25 000 joulutähteä niin rupeaa jonkin verran nimittäin huipaamaan. Hoho, ei saa.